Remo täällä. Ja ekoilla videoilla lähes 3 kuukauteen. Videon otsikko ei välttämättä vielä sano eräille mitään, mä selitän sen kyllä. Fuksi tarkoittaa yliopiston ensimmäisen vuoden opiskelijaa, eli sellaista, mikä minä olen tällä hetkellä. Eli tässä vaiheessa mulla on semmoista about 1,5 vuotta opintoja takana ekalta vuodelta. Ja tää video ikään kuin vetää yhteen sen koko ensimmäisen 1,5 vuoden pääpiirteittäin ja ikään kuin semmoisen konseptin näkökulmasta, jota kutsutaan nimellä fuksipassi. Elikkä pienten taustoitusten saattelemana, mihin kohta päästään, niin mä kerron tässä, että mitä mä oon oikein hommaillut. Tää video tulee antaa aika yksityiskohtaista insightia tähän akateemiseen opiskeluelämään, ainakin se alkumetreiltä. Monet on saattanut katella vaikka videoita tubesta, että hei, tämmönen on yliopisto ja mikä on yliopisto. Mut silti saattaa tuntuu siltä, että ei ole oikeastaan siltikään vielä mitään kärryä siitä. Tässä näin puhuen sellaisille ihmisille, jotka eivät ole esim. Vielä yliopistossa tai vastaavaa. Joten sinällänsä mä myös varoitan katsojia siltä osin, että jos te haluatte esimerkiksi pitää kaiken vähän niin kuin yllätyksenä, ettekä tietää näistä asioista oikein mitään etukäteen, niin sitten ei ehkä kannata katsoa videota, koska tämä on aika yksityiskohtainen paketti. Eli aloitetaanpa vaikka 2017 keväästä. Sepähän oli mulle siis avivuoden kevät, ja totta kai siinä piti sitten hakea myös jatko-opintoihin, ja mä pääsin tai mut hyväksyttiin sisälle Tampereen yliopistoon opiskelemaan bioteknologiaa, mutta mä en ottanut sitä vastaan. Esim. Syistä, että mä tiesin, että inttivuosi oli tulossa. Mullahan se meni silleen, että mä olin duunissa sen 1,5 vuotta sen koko syksyn siitä 2017 ja sitten intissä sen 1,5 vuotta 2018 tammikuun alusta. Niin mä ajattelin vielä miettiä vuoden, ihan vaan siksi, koska se oli mahdollista siis. Omasta mielestä kannattaa miettiä tässä iässä. Mitä pidemmälle aika menee, niin sitä todennäköisemmin myös tulee vähän lisää älliä päähän sun muuta vastaavaa. Ja se, miten viime kevään yhteisavussa sitten kävikään, oli, että päädyin Kuopioon opiskelemaan biolääketiedettä. Pääsin tänne sisään suoravalinnalla, eli vain ylioppilastodistuksen arvosanoilla. Ja siinä sitten samalla luonnollisesti myös muutin pois kotoa tänne Kuopioon. Joten tietysti vuoden alusta alkoi orientoituminen tähän yliopisto-opiskeluun sekä tietysti tutustuminen valtavaan määrään uusia ihmisiä. Ja tähän avittamaan meitä tietämättömiä fukseja annettiin sellainen apuväline kuin fuksipassi. Tämä on siis oman tietämyksen mukaan ihan normaali käytäntö yliopistoissa, mutta niissä on luonnollisesti paljon eroja yliopistojen välillä, että miten se fuksipassi toteutetaan. Kyse on siis semmosesta pikkuvihkosesta tai ihan vaan paperilapusta, mihin on listattu niinku kaiken näköisiä semmosia suorituksia, mitä voi suorittaa sen kyseisen alkuvuoden aikana, koskien suoranaisesti opiskelua tai sitten siihen liittyviä oheisjuttuja. Tietysti niistä suorituksista sitten pidetään kirjaa, ja lopussa ehkä ne, joilla on eniten tiettyjä suorituksia, niin palkitaan jollain tavalla. Mutta oikeastihan sen tarkoituksena on vaan toimia kannustimena osallistua enemmän tähän opiskelukulttuuriin liittyviin juttuihin. Loppujen lopuksi näissähän niin yksinkertaisesti se tai ne henkilöt, jotka vaan haluaa sitä palkintoa sen lopussa, niin aika varmasti sen myös niin kuin saa. Ja se, kuka meillä on kaikista aktiivisin joka syksyn osalta, niin palkitaan titterillä superfuksi. Te varmaan arvaatte nyt, mihin tää on menossa, ja jotkut voi miettiä, että no, mitäs tästä nyt sitten saa palkinnoksi tästä tittelistä. Ja vastaus meidän piirissä on vuoden ajaksi tämän kyseisen kravatin omistaminen. Tämä on siis kiertopalkinto, ja tätä voi roikottaa haalareissa sitten sen oman superfuksivuotensa verran. Ja tässä videossa mä tuun käymään läpi sen koko fuksipassin ja sen suoritukset. Ihan sama, oliko mä suorittanut sen kyseisen pykälän vai ei. Ja katsotaanpa, että mikä se tulos olikaan sitten lopussa, kun mä nyt selitän, että mikä se meidän suoritusmenetelmä tarkalleen ottaen on. Tässä on varmasti aivan valtavia eroja ihan paikkakuntien välillä tai sitten mitä opiskelee tietyllä paikkakunnalla. Mä esimerkiksi muistelen, että Tampereella olisi ollut jotenkin silleen, että se koko fuksipassi oli kaikille melkein sama, paitsi että siellä niinku vikalsivulla oli sen oman ainejärjestön osio. Semmoinen ihan pikkuinen juttu. Meillähän oli ihan kokonaan oma. Eli meidän fuksipassissa me ei kerätty mitään pisteitä tai niinku yksittäisiä suorituksia. Ei ollut silleen, että aha, tästä kyseisestä suorituksesta saa just tän verran pisteitä, eikä ollut silleen, että aha, on vaan niinku suoritus, ja sitten katsotaan, kuinka paljon on ollut suorituksia yhteensä ja lasketaan ne yhteen. Ei, meillä oli kyllä silleen, että tietyt suoritukset on eriarvoisia kuin toiset, mutta me kerättiin pisteiden sijasta millilitroja, tai lyhyemmin vaan millejä. Ja ymmärtääkseni tämä liittyy meidän alaan, koska jos katsotaan vaikka meidän ainejärjestön logoa, siinähän on pipetti. Ja mitäköhän niillä pipetoidaan? No, olisikohan millilitroja? Tai no,
jotain litroja. Meillä tänä vuonna maksimi millilitramäärä, mitä sitä fuksipassista pystyi suorittamaan, oli 3215. Kyllä, laskin tämän. Ja sen hyväksyttyyn suorittamiseen vaadittiin 1000 millilitraa, koska siitä tulee yhtä kuin litra. Ja nämä, ketkä tämän litran saavutti, palkittiin litran fukseen. Ja miten tämä palkinto ja titteli näyttäytyy konkreettisesti, on sitten haalarimerkin muodossa. Elikkä litran fuksi haalarimerkki. Ja sitten oli se superfuksi titteli erikseen, jotenka katsotaanpa, että kuinka paljon se meikäläisen millilitramäärä olikaan sitten siinä lopussa. Jotenka tästä näin lähdetään käymään tätä tuotetta lävitse. Elikkä mä en käy näitä suorituksia, mitä tässä nyt oli niin läpi, kronologisessa järjestyksessä, vaan kategorioittain. Meidän tuutorit, jotka tän oli pääasiassa laatinut, niin oli jakanut tän fuksipassin 7 eri osioon, jotka oli perusopinnot, täydentävät opinnot, sivuaineopinnot, aktiivinen UF-toiminto, kultina liikenteessä, muu mikä ja Kuopioon tutustuminen. Ja me aloitetaan perusopinnoista ja mä päätän tän sivuaineopintoihin. Elikkä se ei mene ihan täsmällisiin järjestyksiin, mutta sillä järjestyksellä on syynsä ja se nähdään sitten myöhemmin. Tässä oli meidän NS-perusopintojen listaus. Ja ensimmäisenä kultin jäsenyys. Elikkä mulla tulee olemaan millimetrilaskuri tuolla oikeassa yläkulmassa ja sitten päivämäärä ja milloin näitä oli suoritettu on sitten tuossa vasemmassa alakulmassa. Eli mikä on kulti? Kulti tässä tapauksessa on tämä meidän ainejärjestö ja antaa meidän edellisen vuoden puheenjohtajan tiivistää, mitä varten se on olemassa. Kulti järjestää yhteistyössä tuutoreiden kanssa uusille ja vanhoille opiskelijoille ohjausta ja ohjelmaa pyrkien tuomaan kaikki opiskelijat luontevasti mukaan akateemiseen yhteisöön. Kulti tutustuttaa uudet opiskelijat omalta osaltaan opiskelijakulttuuriin, jotta he orientoituisivat jouhevasti mukaan opiskeluun ja kokisivat opiskelija- ja ainejärjestötoiminnan omakseen. Lisää infohan tästä löytyy, jos huvittaa, niin Kulti ry:n nettisivuilta, mistä itse asiassa, jos tarkkoja ollaan, niin voidaan katsoa tuolta, että siellähän on tuommoinen kohta. Sunnuntain 2.9. hengailu. No, en nyt tiedä tarvitse tätä päivämäärää laittaa tuohon alakulmaan. Tämä oli siis niin sanotusti se kaiken alku, eli tapaaminen järjestetty ennen mitään virallisia lukukauden alkajaisia tai muuta vastaavaa, ihan vaan tuutoreiden ja uusien fuksien kesken. Siellä oli pääosin ohjelmistossa, mitä odottaa saattoi, eli ryhmäytymistä, ryhmäytymisleikkejä, infoa ja tämmöistä. Fuksisauna 3.9. Nimi tällä on fuksisauna, niin se tulee siitä, että se järjestetään saunalla, mutta aika harva siellä nyt silleen saunalla. Siellä missä me oltiin, niin siellä on isot tilat, se sauna oli niinku vaan pieni osa sitä, muuten siellä oli niinku iso oleskeluhuone, keittiö, eteinen parveke. Ja se oli siis sen ekan päivän iltana, kun lukuvuosi oli aloitettu. Ohjelmistossa oli lisää ryhmäytymisleikkejä, meidän Kulti ry:n hallitus, eli se jäsenistö, ketkä on vastuussa siitä meidän ainejärjestötoiminnasta, niin tuli esittäytymään. Myöskin Loimun jäsenistä tuli esittäytymään, eli Loimun opiskelijat Kuopio ry esittäytyi sieltä ja kertoi kaiken näköistä. Myöhemmin sitten, kun ilta piteni, niin ne vaihtui fuksisaunasta vanhempien opiskelijoiden saunaksi. Sitten tuli vanhempia opiskelijoita ja pikkuhiljaa se kääntyi sitten silleen, että siellä ei muuta kuin niitä ollutkaan. Eli kaikki fuksit oli about niin lähtenyt pois sieltä. Kaupunkisuunnistus. Joo, ei ihan voittoa yltänyt tässä. Voitto olisi ollut aika kova juttu, jos siihen olisi oikeasti pystynyt siellä, kun ryhmiä oli niin paljon. Ymmärtääkseni tämä juttu ihan jokaisessa yliopistokaupungissa. Eli hommanahan oli siis kierrellä ympäri kaupunkia erilaisilla rasteilla, ja näitä rasteja piti aina joku tietty ainejärjestö. Eli esim. Kultilla oli yksi rasti siellä ja sitten muilla oli vastaavanlaisia. Ja niille piti sitten suorittaa tietynlaisia tehtäviä. Myöskin olennainen osa tässä oli pukeutuminen, eli ryhmällä piti olla tietty teema niiden pukeutumisessa. Nämä kultifuksit jaettiin tuutoriryhmien mukaan 4 eri porukkaan, koska meillä on aina 4 tuutoria. Kuinka monta tuutoria on, niin se riippuu aika lailla siitä, että kuinka monta opiskelijaa sillä kyseisellä pääaineella on. Meillähän on semmoinen soma pikku porukka, about 34 fuksia. Eli meillä on ihan eri tilanne sinällänsä kuin esim. Farmasian tai lääkiksen opiskelijoilla, joita nyt on siis 4 tai 5 kertaa enemmän. Sen lisäksi meille ryhmille annettiin tämmösiä erilaisia viestikapuloita, mitä piti sitten kuljettaa rastilta rastille. Meillä meidän tuutori antoi jokaiselle raan kanan munan. Tarkoituksena oli pitää tämä ehjänä yllättäen ihan sinne loppuun saakka. Toisella ryhmällä oli potta, mistä juotiin rasteilla. Mä oon itekin juonut tosta potasta vähän eri olosuhteita. Ja muilla kahdella ryhmällä oli sitten omat muistoesineensä matkassa. Niinkin tullaan myöhemmin. Tässä näkyy näitä vuosimallia 2018 kultilaisten erilaisia pukeutumisteemoja. Meidän ryhmän teemana oli semmoinen kasariaikainen fitness-trikoo pukeutuminen. Elikkä näin pähkinänkuoressa. Tässä siis toteutuu se, että
tutustutaan kanssa siihen kaupunkiin, mihin monet muuttaa ihan jostain muualta tai vastaavaa. Esimerkiksi vaikka nyt on tullut Kuopioon opiskelemaan, niin yllättävän harvahan on täällä asunut ennestään. Kastajaiset. Ei sentään voittoa, vaikka tästä kyllä yksi ryhmä voiton sai. Toisiko siitä kaupunkisuunnistuksesta, koska nämähän oli kultin sisäiset kastajaiset. Homma toimi about samalla tavalla periaatteessa kuin kaupunkisuunnistuksessa, paitsi että nyt vaan kierreltiin tätä yliopiston lähialuetta, elikkä näytän näitä rakennuksia, tässä on siinä Kanttia ja Snellmania, ja eli siinä suht pienellä alueella taas kierreltiin erilaisia rasteja, mitä piti sitten pääosin kultilaiset, mutta oli siellä myös jotain muutakin ainejärjestöjen edustajia pitämässä rasteja. Jälleen mentiin pukeutumisteemalla, ja se oli ruoka, ja paras asu palkittiin, ja tänä vuonna se oli Veera, joka pukeutui Ikean lihapulliksi. Rasteilta kerättiin pisteitä suorituksesta, lahjonnasta ja yhteishengestä, siis kirjaimellisesti tuohon tapaan. Ryhmät kuultiin sisältä näihin kastajaisiin oli sekoitettu. Ne oli ihan mitä sattuu. Jälleen kerran ihan hyvä idea ryhmäytymisen puolesta, koska niin alkuvaiheessa mentiin vielä opintoja siinä vaiheessa. Opintoja. Eli meidän ryhmä ei voittanut näitä kastajaisia, mutta yksi niistä kriteereistä, millä niitä rastisuorituksia arvosteltiin, oli se yhteishenki. Ja meidän ryhmä palkittiin parhaimmasta yhteishengestä tällaisella selviytymisämpärillä, missä oli kaikennäköisiä hyödyllisiä tarvikkeita. Vähintään 5 tutor-tapaamiseen osallistuminen. Elikkä totta kai meilläkin oli näitä tutoreita, ja heidän tehtävänä oli siis auttaa meitä pääsemään mukaan tähän hommaan, kun eihän meistä kukaan mitään tiennyt, kun tänne tuli. Niin näissä tutor-tapaamisissa, mitkä siis oli, käytiin läpi kaikkia juttuja, mitä pitäisi tehdä ja miten ne tehtiin. Ja vaikka ihan esimerkkinä, miten vaikka tulostetaan yliopiston tulostimilla, vaikka nekin simppeli juttu. Ja niitähän sovittuja taisi olla just se 5, että no, meidän tutori kyllä järjesti vielä yhden tämmösen extra-tapaamisen ihan vapaa-ajalla. Kostajaiset plus järjestäminen. Ihan mukava oloinen potti. Varmaan voitte arvata, että tässä on selkeä linkki ton kastajaisten kanssa. Kostajaiset on vähän niinku kastajaiset, mutta toisinpäin. Elikkä tällä kertaa me oltiin me, ne fuksit, jotka järkkäili ne rastit. Ja vanhemmat opiskelijat kierteli niitä. Jälleen siinä samassa yliopiston kampusalueella. Tuo järjestäminen tuli siitä, jos oli mukana jossain ryhmässä, joka ikään kuin edesauttoi sen tapahtuman toteuttamista. Tai sitten siitä, että oli pitämässä niitä rasteja siellä. Kostajaiset järkittiin yhdessä Hyena-nimisen ainejärjestön kanssa. Elikkä sitten molemmilta oli porukkaa sekä pitämässä rasteja että kiertelemässä niitä. Saattoi sinne mahdollisesti jotain muitakin eksyä kiertelemään niitä. Ne opiskelijat, jotka niitä rasteja kierteli, saattoi olla ihan toisen vuoden opiskelijasta ihan vaikka alumneihin saakka. Ja sanotaanko näin, että ne vähän tiesi paremmin, mitä olivat tekemässä. Toisin kuin me fuksit siellä kastajaisessa. Elikkä jälleen kerran tässäkin oli pukuteema, niin kuin kastajaisessakin. Ja meillä se oli satuhahmot. Ja sitten voitte miettiä, no mikä on satuhahmon määritelmä, niin juu, siellä tuli toinen toistaan ihmeellisimpiä ilmestyksiä vastaan, ja meillä oli siellä kultin miesfuksien porukan kanssa oma rasti. Ja totta kai, kun meidän jälleen kerran piti arvioidakin myös niitä rasteja ikään kuin sillä rastisuorituslahjonta yhteisenkin periaatteella, niin ajattelin, että mulla olisi parempi olla niinku ihan tämmönen kunnon vihkonen siellä, ja juu, tämä sisältö on kyllä. Meidän rastille eksy yhteensä 14 ryhmää, ja voi ottaa pienen esimerkki otoksi niitten nimistä. Hannun ja Kertun piparibileet. Unelmien putkimiehet. GMO ihme kulti perhe. Ateismin kukkuloilla. Thomas the Dank Engine. Hatsuvatsut. KKK. Mutta ei siinä, tää rastin pitäminen oli kyllä äärettömän hauskaa. Myöskin siitäkin ekstasyistä johtuen, että mikä se meidän rasti aihe oli. Me päädyttiin lopulta vetäseen hatusta semmonen rasti, että jokainen keksii sille rastilla sen seuraavan tehtävän, ketä tulee siihen rastille. Eli kun se homma vaihtui joka kerralla, niin ei kyllä todellakaan tullut tylsää ainakaan. Tehtäviin kuuluu esim. Semmoista, että yhdistä luennoitsija ja luennoitsijaan kuuluva termi, elefanttiviesti, avaraluontodokumentin esittäminen aiheesta hyönan elämänkaari, tompa tunti 80-luvun musiikin tahtiin, ja sitten tässä vaiheessa siitä eteenpäin mä en enää saa omasta käsialastani selvää. Haalarikastajaiset. Joo, kyllähän tämä tuli hoidettua, mutta ilman millejä, koska niin myöhään. Elikkä tämä oli se suurin syy sille, miksi mä ikään kuin odotutin tämän videon kehittelyä näinkin pitkään, koska itse asiassa tämän fuksipassin viimeisin suorite, mikä siihen oli merkitty, oli just siinä marraskuun lopussa. Niin mä olisin voinut ihan hyvin alkaa laatia tätä jo joulukuun alussa, mutta ne viralliset haalarikasteiset oli vasta tammikuun alussa. Ja haalareista puheen ollen, ne on tässä. Eli sehän on ihan tavallista, että ekan vuoden opiskelijat ei todellakaan niitä haalareita saa käyttöönsä ihan siinä saman tien. Ja pitää sovittaa, tilata. Siinä yleensä menee ihan mukavasti aikaa, että
Me oltiin aika onnekkaita, me saatiin nämä nopeiten, ilmeisesti ainakin kultista niin kuin 3 vuoteen. Oman haalarin mä kävin hakemassa 22. marraskuuta. Ja on tähän muutaman merkin ehtinyt laittaa jo sille. En ole kyllä paljon silleen kattonut mitään eksklusiivisia merkkejä tähän mennessä, mutta ehkä ne tulee sitten omalla ajalla. Toiseksi mulla on punainen vyö tässä, missä mä sitten pidän myös sitä kravattia tämän vuoden. Ja yllättäen kyseessä oli jälleen kerran rastikierros, vaikkakin paljon lyhyempi ja muodollisempi rastikierros kuin mitä noissa edellisissä tapahtumissa. Homma jatkui siitä sitten siten, että mentiin oman tutor-ryhmän kanssa syömään. Kultin yleiskokous. Joo, helposti. Eli meidän ainejärjestön yleiskokouksessa höpötettiin kaikki tavoitteet seuraavan vuoden osalta ainejärjestön toiminnan suhteen ja valittiin uusi hallitus. Sinne siis olivat tervetulleita kaikki kultin jäsenet, koska kaikilla jäsenillä on äänioikeus, koska äänestyksellä hallituksen jäsenet valittiin. Meidän hallituksessa on 12 jäsentä ja sitten 2 varajäsentä päällä. Siinä ihan hetki kesti, kun niitä asioita käytiin läpi ja sitten myös äänenlaskenta kesti sitten jonkin aikaa. Se oli 3 tuntia se koko setti. Jokaisella hallituksen jäsenellä on tää joku tietty rooli siinä, mitä ne tekee. Näitä on vastaavat. Itse en ollut asettunut ehdolle. Oli vaan äänestämässä ja käymässä milleen siellä. Loi mun yleiskokous. Ja tämä on vastaava kuin edellinen, paitsi että kyseessä oli Loimun opiskelijat Kuopio ry:n yleiskokous. Loimu on meidän ammattiliitto. Tulee sanoista luonnon, ympäristö- ja metsätieteilijöiden liitto. Eli tästä kun mennään muutamia vuosia eteenpäin, niin se on se työelämä, mikä nyt olisi vastassa siellä. Esimerkiksi kun nyt on Loimun jäsen opiskelijana, niin tulee vaikka tämmönen lehti kotiin. Ja koska Loimulla on paljon opiskelijoita Suomen korkeakouluissa, niin totta kai myös sponsoroi vaikka meidän haalareita. Ja siitä tullaankin tähän seuraavaan. Loimun keilailuilta. Ja totta kai siitä, kun olet Loimun jäsen, niin tulee myöskin etuja. Yksi näistä tämmöisistä konkreettista oli tämä, että pääsi ilmaiseksi keilaamaan tonne Kuopion keskustan Bowl Dinerin. Liikunta-iltapäivä. Eip. Tämä oli kyllä niin alkuvaiheessa, että en kyllä muista, että tämä meni vähän ohi jotenkin. Palapelit. Joo, tämä ensimmäinen niistä meni vaan silleen ohitte. Toinen oli just samalla viikolla 2 muun tapahtuman kanssa. Ja näitä loppuja ei itse asiassa ollut vielä. Tuo 3. on tulossa tässä tammikuun aikana ja 4. myöhemmin. Eli vaan 2 näistä 4. olisi voinut osallistua siihen mennessä, kun passi piti palauttaa. Eli nämähän on siis bileitä jollain tietyllä teemalla. Ja mikä näistä tekee NS-palapelit on se idea, miten näistä saa näitä haalarin merkkejä. Eli ne haalarin merkit on ikään kuin palapelin muotoisia. Ja sitten kun käy näissä kaikissa, niin niistä voi kasata semmoisen isomman kokonaisuuden itsellensä. Ja siinä oli perusopinut. Siirrytään nyt tän kohtaan kulttina liikenteessä. Nämähän mahdollisesti liittyy jopa ihan oikeasti opiskeluunkin. Eka 5. tentissä. Tän syksyn osalta ei 4 parempaa yltänekö. Nyt voi olla silleen, että mitä ihme, 5. Sehän on tosi huono arvosana. Niin, yliopistossa arvosanan asteikko meneekin 1-5. Selviä syksystä ilman hylättyjä. Juu, ei tullut hylättyjä. Tai itse asiassa se tuli, mutta sitä ei nyt laskettu tässä. Eli mulla tuli 1 hylätty tommosesta näyttökokeesta. Mutta näitä hylättyjä ei kuulemma nytten laskettu ihan niinku oikeiksi hylätyiksi. Eli näistä varsinaisten kurssitenttien lisäksi on näyttökokeita, mitkä on ennen niitä kursseja. Ja ne on meillä ainakin matikasta, englannista ja ruotsista. Silleen, että jos vetää sen näyttökokeen lävitte, niin sitten, no niin, saa jo opintopisteet sit saman tien, ei tarvi käydä sitä kurssia. On niinku ns. Tarpeeksi hyvä, ettei nyt tarvi opiskella näitä aineita enää silleen. Koska, no, mikään näistä 3 ei ole oma pääaine. Matematiikka ei mennyt läpi, englanti meni läpi. Ruotsi on edessä ja se ei todellakaan tuu menee läpi. Kurssipalautteen antaminen. Tää oli varmaan helpoin 50-millinen koko tässä fuksipassissa silleen. No, mikä on kurssipalaute? No se, että kun on käyty joku tietty opintojakso lävitte, niin sitten pääsee arvostelemaan sitä sen toteutusta ja toimintaa, että millaista, no oliko kivaa. Se annetaan netissä ja no tossa vaadittiin nuo todisteet, no minä otin OBS:llä videokuvaa mun selaimesta, kun minä rustasin sitä palautetta, niin no ilmeisesti oli ihan riittävä todiste. Haalarilogon suunnittelu plus voittoa. Tämä viittaa pääasiassa tuohon meidän vuosikurssin haalarilogoon, mikä siis näyttää tommoselta. Meillä se näyttää tommoselta, muilla vähän erilaiselta. Voisin tässä kyllä niinku pelkästään suunnittelun osallistumisesta kyllä saanut aika helpot 50. Tämäkin oli siinä ihan alkuvaiheessa. Niinku itse tuntui siltä, että ihan vaan kasuaalisti panostin tähän fuksipassiin ennen kuin vaan joku 2 viikkoa ennen kuin se takaraja oli. Sitten vaan päätin, että aha, no niin. Tässäkin haalarilogon osalta oli noita ehdokkaita ja me päätettiin se äänestyksellä. Kultihuudon suorittaminen oikein ja oikeissa olosuhteissa. Juu. Tämä tuli tuosta kaupunkisuunnistuksesta siinä yhteydessä.
Eli jokaisella ainejärjestöllä ainakin täällä päin on semmoinen oma huutonsa. Siinä kaupunkisuunnistuksessa oli tapana, että kun mennään jollekin rastille, niin huudetaan sitä huutoa etukäteen jo, niin sen tietää, ketä on tulossa sieltä. Kultiviinin valmistus. Juu, eli en kyllä viinin valmistuksesta tiedä juuri mitään. Tämä oli aika eksklusiivinen tapaus. Kyllähän tästä tietysti muutamat henkilöt sai suoritusmerkinnän, mutta näin Fuksien toimesta siihen ainoa realistinen tilanne oli kostajaisten suhteen. Mutta minä en ollut osallisena siinä viinin valmistuksessa kuitenkaan. Tässä kuvassa on niinku laitettu ne viinit hautumaan ja sitten tässä kuvassa niitä taas rajataan sinne kostajaisiin. Kultihuoneella hengailu riittävän usein. Juu, täydet sieltä aika helposti. Kyllä siellä tuli ja tulee luurattua ihan mukavasti. Eli mikä siis kultihuone on? Kultihuone on vähän niinku tämmönen kerhohuone ainejärjestön jäsenille. Kultihuone siis sijaitsee Snellmannian rakennuksen toisessa kerroksessa semmosessa ikään kuin bunkkerissa. Mutta se periaatteessa vähän niinku koskee kans niitä pöytiä, mitä siinä on se edustalla. Me käydään siellä monista syistä. Useimmiten silloin, kun on joku hypäri tai vastaava. Mutta no, rehellisesti sanottuna suurosahan on käy siellä sen takia, että sieltä saa kahvia. Minähän en juo itse asiassa vieläkään kahvia. Uusi poikkitieteellinen kaveri. Tämähän on määritelmänä vähän semmoinen. Me kyseltiin, että hetkinen, miten tästä nyt oikein niin kun saa näitä millejä sitten lopulta? Ja sitten oli yksi kriteeri, että no, vaikka näitä joku WhatsApp-keskustelu tai jotain. No, minähän tein juuri tämän, eli no niin. Päästään puhumaan NR:stäkin vihdoin ja viimein. Puhutaan vähän myös tubettamisesta ylipäätään. Suomessa on se 5,5 miljoonaa ihmistä ja sitten jos on tämmönen 6000 tilaaja YouTube-kanava, niin se on hyvin harvinaista ollut omalta osalta, että yhtäkkiä vaan tulee jossain vastaan joku henkilö, joka tunnistaa. Mutta täällä näin kuitenkin pääsi käymään. Eli yhdessä noista syksyn tapahtumista tuli tavattua NS-fani, joka tuli opiskelemaan tietojen käsittelytiedettä tänne Kuopioon. Eli kuuluu siis serveri RYC, eli on toisesta ainejärjestöstä yhtä kuin poikkitieteellinen minun nähden. Ja totta kai me juteltiin NR:stä ja mitä oikein sillä saralla tapahtunut tässä. Oli kertonut mulle, että se oli pelannut ECL:ssä ja tämmöstä. Ja mä itse asiassa nähnyt sen 3 kertaa jo tähän mennessä. Toisella kerralla sillä oli joku kaveri sen kanssa, joka pelaa kansanäriä. Niin mä silloin toisella kerralla käytin hyväksi tämän tilanteen. Siitä tuli tämmönen erittäin mielenkiintoinen WhatsApp-keskustelu kerta kaikkia. Elikkä tää serverin PSN-tunnus on Santeri ja sitten se kaveri oli Monster -PS. Että tämmöset pienet shoutoutit tähän väliin. Ja tubettajien osalta niin yliopistolaisista tällä paikkakunnalla niin löytyy vähän tunnetummikin tapaus. Varmaan ootte kuullu Misteri Allu 101. Sitä näkee täällä NS-tapahtumissa. Koitaan olla jotenkin tosi asiallinen tämän kommentaarion kanssa, mutta siis, niin, no siis, mutta valtaosa näistä tapahtumista nyt on bileitä silleen. Sitten tämmönen lyhyt osio kuin akateeminen UEF-toiminto, ja UEF on siis lyhenne University of Eastern Finlandista, kultin yleiselle liikuntavuorolle osallistuminen. Joo, minähän kävin veiväilmassa säbähän säätössä kertaalla, ja kyllähän nämä liikuntamahdollisuudet on yliopiston toimesta ihan mukavat silleen. Siinä on semmonen studenttia niminen rakennus, Kantte ja Snellmanian välissä, missä on liikuntasali, liikuntatila, kuntosali, muuta vastaavaa. Ja sitä liikuntasaliahan varataan sitten eri ainejärjestöjen toimesta tai muidenkin toimesta voi varata. Eli Kultilla ja Fortiksella on näitä yhteisiä liikuntavuoroja, minne saa mennä osallistumaan ihan vaan silloin kun huvittaa. Sattuu semmoinen kuin sykettä passi löytymään, ainakin palloiluille, koska mitä siellä valtaosin tehdään, niin se on vaan tuommoista salibändihöntsää. Ketkä muistaa tämä? Tämä oli minulla jo siinä Q&A-videossa, mikä on tässä vaiheessa melkein 3 vuotta vanha jo. Eksoottinen sykettä lajikokeilu. Tämähän olisi voinut hoitaa tossa liikuntailtapäivässä, mutta siihenkään ei tullut osallistuttua. Niin. Sitä kyllä jotkut sai, mutta mä en muista itse, että mitä ne oikein kokeili siinä. Mä sykettä meinaa siis Kuopion korkeakoulu liikuntaa. Jokin isyyn alkoholiton tapahtuma. Sitten taas mietitään, mikä se ISY on sitten. Se on lyhenne Itä-Suomen yliopiston ylioppilaskunnasta. Järjestää myöskin omalta osaltaan tapahtumia. Tässä olisi tämmönen todella pieni haalarimerkki, mikä koskee ISYtä. Tämä tuli suoritettua semmoisella kuin ISYn hengarit. Ne oli siinä samassa rakennuksessa, missä mä sanoin, että se on se liikuntasali ja muut, eli studentia. Mutta siinä on vähän niinku 2 osaa. Siinä rakennuksessa on se studentia ja sitten on lukeman puoli. Se oli siellä lukeman puolella. Tämä on hyvin vaikea sinänsä ehkä vähän turhaakin selittää niille, jotka ei ole todellakaan asianomaisia tai tulossa asianomaisiksi, mutta kuitenkin. Eli mentiin sinne ja siellä oli ilmasta ruokaa, niin no, siellä vaan oltiin ja höpöteltiin ja jotkut sattui pelaillakin jotain. Ja syötiin ennen kaikkea. Jokin ainejärjestön alkoholiton tapahtuma. Jep. Ja tämä hoitu semmoisella kuin Neulamäki-vaellus.
eli Nepalin vaellus. Alun perin mitä mä ajattelin ainakin, että hoidan, tää on semmoista kuin kulti-olympialaiset, mitkä on ilmeisesti ihan vuosittainen tapahtuma. Tänä vuonna ne peruttiin. Tämä ei ole minulle mitenkään uusi juttu. Jos muistatte sitä lähes 3 vuotta vanhaa kuvanaa videota, siinähän kerroin, että minä olin siellä partiossa vuositolkulla, että luotettavimman lähteen mukaan niin se oli 8,9 kilometriä se reissu. Sitten tämmönen vähän mittavampi kokonaisuus, muu mikä, eli näitä ilmeisesti meidän tuutorit mennyt kategorisoimaan sen kummoisemmin. Kaljaa päähän, pisteytystyylistä. Tää on silleen 30 milliä, silleen easy. Mutta niin minä tein itse asiassa tämän 2 kertaa. Sitä ekalla kerralla, sitä todistusaineistoa, mikä mulla oli, niin sitä ei hyväksytty. Mutta toisella kerralla siitä tuskin lieni epäselvyyttä. Akateeminen pila. Mä oon aika varma, että kukaan ei saanut tätä tänä vuonna. Tämä on silleen itse asiassa jopa niinku raaka ajatella, että hetkinen, mitäs tässä olisi pitänyt oikein yrittää? Mulla oli kyllä rehellisesti sanottuna kyllä visioita siitä, että mitä tässä voisi koettaa, mutta lopulta ne eivät toteutuneet ja ehkä hyvä asia silleen. Tori triatlon. Juokset torin ympäri, paljon aivoriihessä ja ui velimiehen kanssa. Tää ois ollu 100 milliä. Tää ois niinku loppujen lopuksi ollu aika helppo 100 milliäkin vielä. Kaiken näköistä. Ja mä ajattelin kyllä, että tämän ois voinut tehäkin, mutta sattuu vaan olemaan silleen, että sitten kun täällä vuosi etenee riittävän pitkälle ja ei oo tarpeeksi nopea ite, niin siihen patsaa ympärillä olevan niin sanotun vesistöalueen ympärille laitetaan kansi päälle, kun tulee riittävän kylmä. Ja minä en ollut tarpeeksi nopea, niin siihen laitettiin se kansi päälle, jotenka minä en voinut suorittaa tätä. Mikä se siellä? Uuden hauskan kolmisanaisen yhdyssanan keksiminen. Se tunne, kun tähän koetti tarjota jotain, ja se ei ollut riittävän hauska. Varmaan objektiivisesti tämä on kaikista helpoin pykälä, mitä ei tullut suoritettua. Kehitä päivän mietelause kultihuoneelle. Eli siellä kultihuoneella, mistä on puhuttu, niin siellä on se ilmoitustaulu, missä on kalenteri, niin siellä se kalenteri alapuolella on semmoinen, että päivän miete, niin se saa ihmiset rustata kaiken näköistä, mitä huvittaa. Useimmiten se sama miete saattaa olla siellä hyvin vaihtelevan aikavälin päivästä viikkoihin. Ihan vaan miten ihmisiä huvittaa aina. Silloin täällä alkaa veistelee virsiä siellä. No, minä menin huoneelle ja minä kuvasin tämän koko tapahtuman ja otetaan sitten flashbackia paikan päältä. Juu, täällä varmaan vähän humisee, niin pitäisi puhua vähän kovempaakin. Kello 7.24. Olen täällä, koska heräsin jo 2 aamuyöstä. Syy unirytmi on mitä sattuu. Ja senpä vuoksi, kun on täällä ensimmäisenä aamulla paikalla, niin voi miettiä tämän mietelauseen. Ja ylipäätänsä siis tämmöiselle taululle vasenkätisenä kirjoittaminen on todella epämiellyttävää. Kun sitä kättä ei voi oikein tukea siihen tauluun tai muuten, niin sitä tuhrii omat rystysensä. Kun katsoo tätä moninkertaista nopeutusta tässä, niin tämähän oli yllättävän vaikea kymppimielinen sitten loppujen lopuksi nähtävästi. Se kesti varmaan 10 minuuttia kirjoittautua. Minäkin täällä joillakin etkyjen kuotajien perää oikein huido. Tähän piti siis vaan kehitellä, ei se liity yhtään siihen, että tämähän oli ilmiselvä kopio. Millilitrojen myöntäjien lahjonta. Ja tossa luki, että 3 kohtaa ja miten niin. No, mä olin vaan näköjään niin hyvä, että minä sain sen 50 täyteen pelkästään yhdestä. Tämä tattui samana päivänä kuin tuo edellinenkin kohta. Milloin se prisma aukesi? No, 7 se on auennut. Voisi lähteä vaan hakemaan jotain. Lahjuksia. Eli minä kävin hakemassa kasan suplaata ja isken siihen tuutorin eteen ja no niin, siinä on. Vie hyväksyttävä muistoesine huoneelle. En usko, että kukaan sai tätäkään tänä vuonna. Eli mikä on muistoesine? Muistoesineitä annettiin esimerkiksi eri ryhmille viestikapulaksi tuonne kaupunkisuunnistukseen, kun mä puhuin siitä paljon aikaisemmin. No, vai jotain esineitä, millä on joku tietty tarina ja niitä yleensä säilytetään kultihuoneella. Juo tuutori pöydän alle. Joo, tämä oli ehkä ihan järkevintä jättää pois. Olen vähän skeptinen, että edes kukaan meidän tuutorista olisi suostunut tähän. Tee jotain vanhemman opiskelijan hyväksi. Täydet 100 sieltä vaan tauluun. Tässä oli 2 osaa ikään kuin. Elikkä toiset 50 tuli siitä lahjonnasta etukäteen. Elikkä minä lätkäsin ne herkut tauluun, niin ilmeisesti tästä oltiin sen verran vaikuttuneita, että tästä lätkästiin vielä 50 milliä ekstraa tähän kyseiseen kohtaan. Toiset 50 tuli sitten vähän aikaisemmin jo, ja se tuli ihan vaan semmoisesta pikkupalveluksesta, mikä oikeasti niinku sopiikin tähän tehtävän antoon. Eli minä tiskasin, tai yritin ainakin tiskata, semmoista jättimäistä termaria. Se piti puhdistaa kostajaisten jälkeen, että siinä pystyttiin pitää kahvia ilman erikoisia sivumakuja tuolla kuultiin yleiskokouksessa. Vie tuutori kahville tai kutsu kylään.
eikös tässä periaatteessa riittäisi vaan se, että kutsuu kylää? Mutta sen ei tarvitse käydä. Tässä kävi niin, että kyllä minä kutsuin kylään yhden meidän tuutorista, mutta loppujen lopuksi oli paljon helpompaa hoitaa se homma ihan vaan sillä kahvittelulla. Ja sekin meni silleen, että minä vaan ostin yhden munkin sille ja sit se oli näin. Jep. Tee vanhemman opiskelijan kotitehtävät. Tuo 10 miljoonaa tuli kyllä ihan jostain muusta kuin kotitehtävien tekemisestä. En oikeesti tehnyt mitään vanhemman opiskelijan kotitehtävistä. Taisi mennä silleen vaan, että tuo oli niinku, että tee jotain vanhemman opiskelijan hyväksi, mutta mulla oli siinä jo 100, niin sit se välentettiin ja pistetään tohon kohtaan. Oikeestihan tämä kuulosti aika epätodennäköiseltä silleen, juu, siitä vaan tekemään. Meen sinne jonnekin 3. vuoden opiskelijan juttu sille, se ei oo mikäs sulla ois. No mulla olisi tästä seminaarit aiheesta X, Y, Z ja kaikki nämä kirjaimet merkkaisu tää semmoista sanaa, mistä en oo ikinä kuullutkaan, niin hyvä lähtökohta. Tiskaa jonkun muun kahvikuppi, keitä kahvia muille huoneella. Tämähän on niinku yleisin juttu, mitä ylipäätään tehdään siellä kultihuoneella, niin kyllä tämä nyt oli jossain vaiheessa ihan itsestäänselvyys, että tämmöset pikkujutut tulee hoideltua. Parista tiskasin sun kahvikuppi. No ei mulla parista tiskasin kahvikuppi, niin mä sanoin. Kiitos. Ota selfie Kulti ry:n hallituksen jäsenten kanssa. Puheenjohtaja, 3 jäsentä ja koko hallitus. Tässä tuli siis 15/40, koska tuo koko hallitus jäi hoitamatta, koska koko hallitus ei tainnut olla kasassa juuri kertaakaan samaan aikaan samassa paikassa ihan niiden tekojen päivien jälkeen. Se oli niinku melkein mahdoton keissi. Puheenjohtaja piti lahjoa kaljatölkillä, että hän otti sen. Ja 3 jäsentä samassa on tässä näin. Siinä on Sara, Jonne ja Pauliina vasemmalta oikealle. Sitten siirrytään Kuopioon tutustuminen osioon. Ja tässähän oli kaiken näköistä. Seuraa Kulti ry:tä Instagramissa. Elikkä näin vähemmän yllättäen Aini järjestelmä pyrkii olemaan aktiivinen sosiaalisessa mediassa ja tili on julkinen seurattavaksi ja suvittu. Selfie velimiehen kanssa. Elikkä tämähän ukkeli me ollaan nähty jo aikaisemmin tässä. Ja yksi hyvä juttu siinä, että siihen tuli se kansi tohon patsaa ympärille, niin oli se, että pääsi aika lähelle sitä ihan kastumattakin. Tämmönen tuli sitten siitä ja sitten tässä on vielä tämmönen hyviä unia versio. Käy Puijon tornissa. Tässä on semmoinen pääsylippu sinne. Elikkä tuona kyseisenä päivänä tuli sitten noustua ne pitkät portaat sinne ylös ja raipa sinne loppujen lopuksi sitten pääsi jopa sinne perille saakka. Are you fucking kidding me? Sehän se nyt on. Joten noustiin sinne ylös saakka ja tottakai piti niitä maisemia nyt hetki kattella siellä, koska tässä nyt oli kerta maksettukin tästä reissusta, niin tuli pyörittyä tovi siellä. Juu, tästä kun nyt pudottais tämän kuvauslaitteen, niin... Valloita Neulamäen näköalatorni. Mä tuli hoidettua sillä samalla reissulla, kun oli se Nepalin vaellus, koska se oli se, niin kuin se lähtökohtainen päätepiste sille vaellukselle, että käydään just siellä näköalatornissa ja sitten tullaan taaksepäin, vaikka me lähdettiin siitä vielä kiertämään vähän enemmänkin sitten kuitenkin. Siellä oli sitten vastaavanlaiset maisemat. Te pystytte näkemään tosi paljon yhtäläisyyksiä noiden maisemien kanssa sieltä Puijon tornin huipulta. Syö kalakukkoa. Samana päivänä, kun tuli käytyä tuolla Puijon tornissa, niin tuli torilta ostettua sitten tämä kyseinen tuote. Ja sitä tuli sitten syötyä hiukan Puijon tornin huipulla. Kaivettiin esille ja alettiin jyystä. Tänään tuote arvostelussa. Kalainen leipä. Mä en päässyt mihinkään muuhun kuin leipään. Selfie Håkanin kanssa. Elikkä Håkan on just nyt tämmönen muistoesine, mistä on aikaisemmin ollut puhettakin. Se oli myös mukana yhdellä ryhmällä tuolla kaupunkisinustuksessa. Ja tämä kyseinen muistoisin vuodelta 2006 roikkuu tavanomaisesti jossain päin kultihuonetta. Tässä oli kriteerinä vaan, että se nyt näkyy jossain. Mutta mulla ei kyllä niinku omasta mielestä ollut mitään hyviä kuvia tähän, niin tuli vaan kaivettua joku sieltä. Etsi Kuopiosta pala Berliinin muuria. Tässä voi olla silleen, että mitä ihmettä nyt taas, mutta juu, itse asiassa täällä Kuopiossa on tietyssä paikassa jököttämässä pala siitä vanhasta muurista. Eli joku, jolla oli resurssit roudata sitä mötikkää, niin oli paikalla, kun sitä muuria purettiin. Se about 30 vuotta sitten ja heivas sen tänne ja se on yhä siellä. Käy kalpan pelissä. Totta kai mulla on tää. Mulla on tää itse asiassa tuplaten tässä vaiheessa. Elikkä mä oon 2 kertaa käynyt. Noin mistä noin millit sai, niin se oli yksi harjoituskauden peli Saipaa vastaan. Ja sitten ihan yksi liigakaudenkin peli sen jälkeen, eli Skalpas Portti 23. marraskuuta. Opiskelijaliput ei ole mitenkään kalliita, että kyllä sillä voisi käydä useamminkin, jos vaan huvittaisi. Siinä on myös sekin houkutus, että ne järjestetään niitä opiskelijapelejä, mistä saa sitten opiskelijapelin haalarin eri kiinni. Molempina kertoina mä oon käynyt kattoo sen matsin yhden pitkäaikaisen katsojan kanssa. Semmosen henkilön kanssa, ketä vastaan mä pelasin
Haasta Remo-sarjan matsin, osa 69. Mä nyt tiedän milloin se matsi oli pelattu, mutta video tästä oli julkaistu tubessa 11. helmikuuta 2015. Sitten on kohta 4 vuotta, elikkä edut 77 kanssa. Asuu siis täällä päin. En ollut koskaan aikaisemmin nähnyt ennen kuin tulin tänne. Ja sitten näistä kaikista 7 tehtävästä, mitkä tässä oli alleviivattu, niin näistä sai millilitrat siis kaksinkertaisina, jos laittoi niistä kuvaa Instagramiin. Ja senhän mä tein. Mä laitoin kaikki 7 samaan julkaisuun. About kaikki noista kuvista, mitä mä julkaisin, oli oikeesti screenshotteja videoista. Tää oli vaan niinku otettu niistä ja sen takia se laatu oli useimmissa jotenkin silleen ei kovin korkeatasoinen. Laita kuva kultin Fuksien FB-ryhmään. Eli meillä on myös yksityinen Facebook-ryhmä Fuksien kesken, missä tietysti on sit myös tuutorit ja Kulti ry-hallituksen jäseniä tai ex-jäseniä. Niin tämä oli itse asiassa viimeinen suorite, minkä mä tein tähän fuksipassiin. Siinä justiinsa, kun olin niinku näyttämästä lappua, että joo, mulla pitäisi olla nää kaikki tässä tälleen näin tuutoreiden kanssa, niin oli silleen, että joo, tämä puuttuisi vielä, niin mitä jos tämmönen ihan nopea selfie tuutoreiden kesken ja se on sitten siinä. Palautin sitten passin tämmöseen shirttiin boksiin, minkä tuutorit oli kans väsännyt. Enää 2 alakategoriaa jäljellä. Täydentäviin opintoihin kuului seuraavia suoritteita. Ensimmäisenä kultin hallituksen jäsenyys. Tämähän sai lopulta vaan 2 suoritettua. Ja sitten tietysti oli 2 varajäsentä kans, mutta heillä oli semmoinen käytäntö, että siitä saa ikään kuin puolet niistä milleistä, että 40 milliä, koska on varajäsen. Eli kuten sanoin, niin en edes lähtenyt ehdolle tähän hommaan, niin se jäi sitten siinä. Loimun hallituksen jäsenyys. Tämä kyllä olisi periaatteessa voinut saada ihan vaan vastaamalla yhteen kysymykseen kyllä. Eli kuten edellisenkin kohdan kanssa, niin tässä kävi samoin. Sponsorin hankinta kultille. Tämä voisi niin kuin minun puolesta olla jopa enemmän kuin 100 milliä, koska olisi semmoinen suoritus. Eikä mitä nämä sponsorit nyt sitten on, niin ne on näitä mainoksia noissa meidän haalareissa. Siellä on kaiken näköisiä yrityksiä, mitkä meitä sponssaa ja muuta. Niin tämä homma menee silleen, että meidän ainejärjestö myy näitä mainospaikkoja silleen, että eri mainospaikat on eri arvoisia riippuen siitä, missä kohtaa haalareita ne on. Joo, tämä on ihan bisnestä. Auta siivoamaan kultin tapahtumassa. Joo, eli kun puhuttiin niistä kostajaisista aiemmin, niin siinä oli myös siivousryhmä. Ja minähän tähän ilmoittautui ihan innoissa. Vielä ihan virallinen rooli, mistä sai vielä millilitroja. Tästä ne unelmat on tehty tästä hommasta. Mitä se vielä siellä ovella kuikkii? Se on ihan riittävän hyvä syy kieltämättä. Kultin alumni-ilta. Eli tää siis oli semmonen, että mentiin johonkin paikkaan ja sinne tuli muutamia entisiä opiskelijoita. 4 kappaletta yhteensä, josta 1 on tohtoriopiskelija tällä hetkellä, näkee muutenkin nyt aika säännöllisesti. Ja myöskin vanhempia opiskelijoita 3. vuodesta ylöspäin. Missä siis keskusteltiin paljon opintojen jälkeisestä ajasta ja sitten myöskin siitä, mitä nyt kannattaisi tehdä tässä, kun opinnot etenee myöskin. Erittäin hyödyllinen ilta, kunhan vaan olisi tajunnut olla joku muistiinpano vihkonen siinä ja kynä kädessä koko ajan. Koska semmoista tavaraa, mihin olisi kannattanut tarttua, niin tuli niinku liukuhihnalta sieltä. Muiden ainejärjestöjen bileet, 3 kappaletta. Täydet 90 sieltäkin. Ja nämä 3, mitä meikäläisellä oli, niin olivat starttibileet. Sitten oli jotkut hubailut. Mä en muista mitkä tarkalleen. Muistan vaan, että ne toimi niinku lääkeksen fuksi sit sen jatkoina. Sit se sitä kohta lisää. Sitten oli vielä jotkut poikkarit siihen päälle. Siinä oli meikäläisen rekordi. Selfie-bileiden esiintyjän kanssa. En mennyt kertaakaan hihasta tarttumaan. Ei niitä mahdollisuuksia kylläkään olisi silleen ollut kovinkaan. Mutta kyllä meiltä oli semmosia, jotka tämän pykälän sai. Elikkäs haalaribileissä, jotka oli tossa lukuvuoden alkupuolella, niin meidän kultien naisporukka bongas niitten esiintyjä, eli kasellit jostain siitä, ja nappas niitten kanssa. Kauppakadun impro tai herkkuapro. Ja tässä nimenomaan kyseessä oli tuo herkkuapro. Tässä oli vähän niinku silleen, että toi kauppakadun impro on vähän se hardcore versio ja sitten herkkuapro oli se softcore. Eli 2018 siis toista kertaa vasta järjestettiin Kuopissa tämmönen. Ideana on siis kierrellä kaupungissa eri liikkeeseen, jotka myy ylipäätään jotain, mitä voi syödä. Ihan vaihteli kahviloista konditorioihin ja muuhun vastaavaan. Tästähän sai kanssa sitten tämmösen herkkuapro-haalarimerkin. Tänä vuonna siinä oli mukana 12 eri liikettä. Mä voin vaikka listaa ne
tohon noin. Ja 7 niistä piti käydä, että sai sen Apple-merkin maalissa. Eli me saatiin, kun me lähdettiin liikkeelle, niin tämmönen lappu, missä oli tämmönen ruudukko, mihin leimattiin sitten jokaisen liikkeen toimesta se, että on käynyt siellä. Ja toisella puolella oli kartta. Nämä kaikki oli aika lähellä tota keskusta tai sitten tota torialuetta. Ja mullahan on materiaalia tässä näytettävänä, että mitä se tuli oikein ahmittua. Täällä oli vähän laidasta laitaa niin kuin leivoksia, pullaa, tämmöstä katkarapuleipää, karkkia, suklaata, jäätelöä. Niin, otit sä oikeesti monikin? Joo. Entä sä? No vaan suklaa. No sekin on aika tylsä. Sitten siinä oli vielä sekin, että minä ja kenen kanssa minä liikuin siellä. Me oltiin ensimmäisenä kaikista 400 osallistujasta hakemassa niitä haalarimerkkejä siellä. Elikkä meikäläisen speedrun tausta tuntia, niin tässä tuli sitten hinku vetästä tämä mahdollisimman nopeasti tämä keikka. Sairaan nopeet. Ole kuskina tapahtumassa. Juu, mulla ei oo ajokorttia, niin tämä oli sinänsä vähän mutkikas silleen. Eli se oli yksi tämmönen aika ilmiselvä heti alusta, että mihin ei oikein. Mutta pitää tässä ottaa semmonen yksi asia esille, millä voi vähän kehuskella. Elikkä kun meillä on tässä tämä opiskelija-asuntokompleksi täällä, missä mä asustelen, niin meillä on niinku käytössä yhteinen sähköauto kaikilla, mitä voi niinku varata napin painalluksella tunniksi kerrallaan. Niin sillä on ainakin kyydissä päässyt puristelemaan vähän niinku paikasta toiseen. Tässä siis mieti joku sähköauto tosta noin vaan käytettävissä. Majoita toinen kulti. Tosin tässä nyt voisi miettiä taas, mikä on nyt on se majoittamisen määritelmä sinällänsä. Pitääkö sen toisen oikeesti nukkua siellä? Vai niinku, no, joku istuu tohon ja alkaa tekee vaikka sille ruokaa. Eikö sekin ole niinku majoittumista ja siinä vaiheessa? Sillä perusteella, että joku kulti on täällä ja syö jotain, niin joo, se on kyllä hoidottu. Minä sain tämän pelkästään tämmöisellä kuvalla, niin se oli sitten siinä ilmeisesti. Viimeisenä alakategoriana akateemisessa passisuoritteessa sivuaineopinnot, ainakin tämän läpikäynnin osalta. Ja se alkaa fuksisitseillä. Joten mitkä on sitsit? Ilmeisesti nämä on semmoiset sitsit, mitkä on tarkoitettu ensimmäisen vuoden opiskelijoille, kun ne on kerta fuksisitsit. Mutta sitsit ovat. Otetaan joku tarkallisempi määritelmä tämän Wikipediin. Sitsit on pohjoismainen akateeminen pöytäjuhla, joissa syödään, lauletaan juomalauluja ja pidetään puheita sekä joissain tapauksissa seurataan myös ohjelmaa. Sitsien pitoa eli sitsaamista harrastavat pääosin yliopisto-opiskelijat. Juhlilla on yleensä jokin aihe tai teema. Jätkä kopioi suoraan lähteestä, hävytöntä. Ainoat muut kielet tälle artikkelille ovat englanti ja ruotsi. Ja se ruotsalaisuus kyllä näkyy siellä, koska about puolet niistä sitsilauluista on ruotsiksi ja sanonnat on ruotsiksi siellä, ainakin meillä. Ja sitseessähän on paljon eroja ihan vaan paikkakuntakohtaisesti ja muuta vastaavaa. Meidän fuksisitsien teema oli vanhan ajan pukeutuminen silleen, että tuotaisiin niinku joku vanha tyyli takaisin. Et niinku mä muistan, meikällä tuli paljon aikaa vietetty erilaisille kirppareilla täällä niinku etsiä jotain vaatetusta kaikkiin näihin teemarientoihin. Esim. Näitä sitseen varten mulla tarttui tämmönen blazeriin 3,5 €. Mutta kuitenkin nämä fuksit sitten toimii semmoisena, millä ikään kuin tutustutetaan uudet fuksit sitsaamisen maailmaan. Muut sitsit kautta vuosijuhlat. Nämä siis tuli nimenomaan sitseistä, koska meillä nyt ei vuosijuhlia ollut tuossa syksyllä, mutta on keväällä. Eli Kulti ry 45-vuotis vuosijuhlat on 6. huhtikuuta. Ja meillähän ne on tosi erityiset, koska Kulti järjestää ne vaan 5 vuoden välein. Vuosijuhlat on sitten vähän tämmönen hienompi tapaus, niin sanotusti. Ja se näkyy. Nämä muut sitsit, mistä minä nämä millit sain, oli semmoiset kuin tylypahkasitsit. Elikkä, kuten puhuttiin, niin sitseillä on aina joku teema. Ja teemaltaan nämä sitsit oli aika erityiset silleen. Mitä se käytännössä toteutettiin, oli se, että oli niinku 4 pöytää eri tuvista tietysti. Totta kai te ette varmaan tiennyt tätä, mutta totta kai mä nyt tiedän Harry Potterista aika paljon ja muuta. Te vaan saatatte ehkä joku jopa muistaa se ikivanhan Q&A-video siitä sen, että mä oon ainakin sitä arvostani, mutta no onhan näitä muitakin. Ja näin sit sille ikään kuin osallistuttiin jo valmiiksi johonkin tiettyyn tupaan. Ja joka tuvas oli paikkalimitti itsessään. Ja minä osallistuin Luihuisen tupaan, koska no, totta kai. Oli myös sinänsä itse vähän myöhässä sen pukeutumisen suhteen, koska siis ideaalitilanteessa niin ihmiset siellä sitseillä oli pukeutunut niihin kouluasuihin, mitä ne niissä leffoissa on käyttänyt. Ja tässä kohtaa aletaan menemään jo aika semmoiselle hintavalle cosplay-linjalle, jos oikeasti halus panostaa. Nopealla varoitusajalla semmonen lysti, niin olisi kyllä tullut aika kalliiksi. Mutta siellä sitseillähän tämmönen köyhä opiskelijamentaliteetti ei silleen näkynyt, koska siellä oli aika monta semmoista, jotka oli ihan panostanut semmoiseen kunnon asuun. Tai sitten vaan
tiesi mitä vaan saada näyttämään joku vaatekappale sommitelma aika aidon tuntuiselta. Niinku itellä oli mukana vaan tämmönen huivi. Ja näistä sitseistä jälleen myöskin muistoksi haalareihinsa sai tämmösen haalarimerkin. Pisyyn hengailuilta. Yllätys, yllätys, tämä on se sama hengailuilta, mistä puhuttiin jo aikaisemmin tossa jokin isyyn alkoholin tapahtumakohdassa. Siis tullaan myös seuraavaan pointtiin tossa seuraavassa pykälässä, mikä oli siis kultin urheilutapahtuma. Siinäkin olisi ne kultin olympialaiset ollut semmoinen oletus. Siihen ei ole valmiiksi, mutta se peruttiin. Niin tää Neulamäkin vaellus kävi siihenkin. Ja tästä vanhemmat opiskelijat oli silleen, no ei kyllä meidän puksivuonna ainakaan saanut samasta tapahtumasta kahteen eri kohtaan tolleen. Mutta tänä vuonna oltiin sitten sovittu näin nähtävästi. No, en valita. Pulahda Valkeisen lampeen. Tässä nyt alkaa nämä viimeiset kohat ja niin sanotusti loppuhuipennus kanssa kai. Sitten Valkeinen tässä tapauksessa, sehän on itse asiassa useampikin Valkeinen siellä sun täällä, mutta Valkeinen tässä tapauksessa tarkoittaa Niiralan ja keskustan välissä olevaa sitä lampea. Sinne vaan. Ihan helppo. Fuksi Picnic 8.9. Jos tapahtuma oli riittävän aikaisessa vaiheessa, niin kannatti laittaa se päivämäärä siihen mukaan. Fuksi Picnic, no nimenomaisesti piknikki, niin tuossa yliopiston kampusalueen maastossa taas. Et sinne vaan mennään viltit mukaan ja muuta vastaavaa. Minä kävin Tokmanilta vaan ostaa retkijakkoja, minä mennyt sinne Nurmelle makoilemaan. Ja sinne nyytti kesti meiningillä herkkuja. Siellä oltiin, siellä sai oikein mukava rasvaset ja suolaiset makkara, perunat, ahmia. Ja sitten myöhemmin illasta niin semmoiselta helvetin isolta screeniltä pystyttiin jotenkin tekijäoikeuslakien syöveristä katsomaan Mamma Mia 2. Yes, just meikäläisen leffa. Ainakin tietyllä mentaliteetillä. Saunu kultien kanssa. Ilmeisesti oli niinku hulppeat pari tyyppiä, jotka tästä olisi suoritusmerkinä ainakin voinut saada ne millit jo siellä fuksisaunassa. Mut mitä me sitten tehtiin, niin pidettiin ihan kultin jätkien kesken niin saunailta. Kunnon maskuliiniseen tyyliin, että no perkele. Akateeminen viuhahdus. Sieltä ne millit vaan kilisee. Jälleen kerran ihan easy. Tässä sitä vaan porhalletaan. Snellmannia ympäri. Ihan täyttä häkää. Ja totta kai jälleen se spiiran tausta tuntia, niin piti ottaa oikein tarkka aika tästä suorituksesta. Kierrosaika Snellmania ympäri 2 minuuttia 3 sekuntia. Pistäkää paremmaksi. Alle 2 minuuttia se niin sanotusti se sub 2 olisi tässä kohtaa aika kova jo. Tiedätkö, jos minä saan oikeuden muokata ensi vuoden fuksipassia mitenkään, niin pistän sinne vaan, että lisäpykälät ekstra mille ja salittaa tämän kyseisen ajan. Beer pong turnaus. Katsoja tai pelaaja. Ja jälleen kerran pitäisi alkaa varmaan selittelemään jotain termejä. Tosin voisi olettaa, että aika moni tietää ainakin jotenkuten, että mitä beerpongi meinaa. Mutta Wikipedia on keksitty, niin täällä kuitenkin varmasti selitetään tämä vähän paremmin silleen. Beerpong on juomapeli, jossa pelaajat koettavat heittää pöytätennispalloja pelipöydän toiseen päähän ryhmiteltyihin kilpailevan joukkueen olutmukeihin. Ilmeisesti on ihan perinne, että tämmönen turnaus järjestetään. Ja tänä vuonnakin se oli, ja sinne pääsylippu oli tämän näköinen. Siitä sai myöskin tämmösen haalarimerkin vuosimalle 2018. Teknisesti ottaen tietyistä syistä tuo katsojan määritelmä tässä nyt on myöskin vähän häilyvä. Sanotaan vaan näin, että tarinaan ehkä liittyy muutakin. Pelaa beer bongia. Ja tämä oli ihan legitit millit tästä. Ei tosin tullut siitä turnauksesta tai mitään, vaan vähän muualta. Elikkä mikä homma? Kultilla on oma beerpong-pöytänsä, mitä voi vuokrata. Ja mitä mä tein, niin mä otin ja vuokrasin sen ja kiikutin sen koko tuotteen tänne sieltä kultihuoneelta saakka. Ja luonnollisesti tämä kämppähän nyt, tämä hulppea 23-4 tyyssi ja itsessään on vähän pieni ylläpitää semmosia aktiviteetteja. Niin piti ja kannattakin sitten mennä vähän muualle tässä, mutta se ei ole sinänsä ongelma, koska tässä meidän opiskelija-asuntokompleksissa, mikä täällä päin on, kun tässä on niinku 5 taloa, kaikissa on ikään kuin semmonen joku isompi huone, missä mahtuu ihan temmeltämäänkin, niin ei ollut tässä talossa, vaan yhdessä toisessa talossa. Niin siellä oli ihan kelvollisen iso se tila, mikä te näette tästä. Meidän omassa talossa olisi ollut about ihan yhtä ok, mutta tossa onkin koko lattia matto ja siellä taas ei. Niin tuli suoritettua vähän tämmöstä primääripreventiota tässä ja välttää se potentiaalisesti vähän isompi siivousurakka. Elikkä sinne saapu 7 tyyppiä. Kaikki muut oli kultin fukseja, paitsi sitten oli yksi ekstra, joka oli sitten erää miesystävä. Ja sitten maanantaina palauttamaan sitä tuotetta. Menin vanhan suosiolla bussilla. Ja sitten ilmeisesti se joku kultin jäsen tarkisti sen pöydän kunnon ja päätyi siihen tulokseen, että tämä on nyt sen verran paskani, että tulepas putsaamaan. Yrityskoulutus. Siis tämä oli aivan, tämä meni aivan ohitte. Mun piti kysellä erikseen oikein meidän tuutorialta, että siis
Häh? Ja nyt ollaan jo ihan loppusuoralla. Luonnontieteilijän risteily. Tässä kyseessä oli siis luonnontieteilijöiden jouluristeily, nimenomaan Loimun sponssaamana. Ja tännehän tuli porukkaa niin meidän yliopistosta kuin sitten Turun yliopistosta kanssa, koska se lähti Turusta ja meni Ruotsiin ja tuli takaisin. Tuli siis yhden reissu. Sinne lähdettiin bussilla täältä tosta Snellu edestä ja tultiin kans bussilla takaisin, elikkä olihan siinä vähän matkaa. Tää risteily oli nyt sitten ensimmäinen reissu, missä meillä oli lupa, tai no ylipäätään myös mahdollisuus käyttää näitä haalareita. En nyt väitä, että olisi mitenkään hirvittävän tapahtumarikas reissu ollut, mutta kyllä se nyt jotain kerrottavaa on jäänyt mieleen. Paras juttu ja oikeastaan kaikista vörteisinä oli se buffetti illallinen, mikä nyt hinnaltaan oli 37 €. Et no okei, onhan tuo nyt jotain, mutta kun ottaa huomioon se, että meikä niinku ahmisella joku 2 kilon edestä kalaa, mikä oli ihan sairaan hyvää, jos te muistatte mun Q&A-videon jälleen kerran sieltä esihistorialliselta aikakaudelta, niin muistan, että meikä tykkää kalasta ihan mukavasti, että tuota sitä tuli niinku ahmittua vähän liikaakin, että niinku puolen yön maissa niin piti vaan yksinkertaisesti mennä melkein tunniksi vaan makoilemaan hyttiin, kun oli vaan niin ratkeamispisteissä. Ja no sitten kaikennäköistä perusristeilysettiä kai siellä sitten tapahtui. Tässä suorituksessa oli myös tämä lisäpykälä, että plus luonnonvalinnasta selviytyminen. No, miten kävi teidän mielestä? Ei siis oikeestihan tuo luonnonvalinnasta selviytyminen meinasi sitä, että selvisi takaisin Kuopioon sieltä. Ja kyllä me kaikki selvisimme takaisin Kuopioon. Eli olimme siten onnekkaita, koska näitä ihan ikävämpiä tapauksia nyt on sattunut tässä. Tuli sinniteltyä siihen aamupalalle asti, mikä nyt aukesi silloin 6:00, niin siinä sitten vähän jotain murun rinnalle ja hyttiin nukkua. Se oli siinä. Sitten nukkuu joku 3 tuntia ja sitten vessaan vaan popsin närästyslääkkeitä liukuhinalta ja takas nukkumaan. Herään sopivasti, kun tax-free aukeaa sinne vaan sitten ostelee. Sen lisäksi ihan kultin toimesta niin meille oli teetetty tämmönen risteilypassi. Elikkä tämä on niinku vähän sama kuin fuksipassi, mutta vähän pienemmällä aikavälillä suoritettavissa vähän erilaisilla tehtävillä. Ja osa näistä on vähän jo silleen epärealistisia, että tuota näitä ei niinku missään tapauksessa oikein halunnut suorittaa. Vaikka olisi kyllä ollut melkoinen meemi, jos olisi suorittanut. Niinku esimerkiksi semmoset kuin, että ajaudu vararikkoon tax-freeissä, hukkaa hyttikortti, lompakko, puhelin tai sielu ja oottakee, eli myöhästy laivasta. Kaikki muut olisi ollut ehkä ihan fine. Elikkä joo, paluumatka bussilla oli ehkä hiukan väsyneempi kuin menomatka. Me pysähdyttiin Jämsässä jollain huoltoasemalla ja me mentiin niinku sinne syömään. Pysähdysaika niinku venähti tuplaten, että me oltiin niinku takas Kuopiossa joskus 3-4 aikoihin aamuyöstä ja siitä sitten kävelee vielä kampukselta kotiin ja juu, semmonen reissu. Joten olemme saapuneet tämän fuksipassin päätössuoritukseen ainakin tämän videon osalta. Ja tällä hetkellä mittari seisoo siinä 1960 millissä ja vaan yksi on jäljellä, musta joulu, ja siinä on lopullinen saldo. Mustaksi jouluksi kutsutaan siis meidän ainejärjestön vuosittaisia pikkujouluja. Ja muodollisuudeltaan ne on siis sitsit. Elikkä tässä tapauksessa ne oli mun 3. sitsit. Ideahan on siinä, että sen valkoisen joulun sijasta meillä on nyt se musta joulu. Ja pukeutumisteema on vaan se, että pukeutuu mustiin. Oikeastaan niinku that's it. Torttuja syötiin ja puuroa syötiin ja lahjoja jaettiin. Elikkä sinne sai tuoda lahjoja, jos huvitti. Ne oli ihan jotain pieniin tyyli jotain pikku karkkipusseja tai vastaavia. Se meni silleen, että annat lahjan, niin sitten sieltä voi saadakin lahjan takaisin. Nehän oli just siinä marraskuun lopussa, just pari päivää näistä risteilyä. Ja siinä niiden välissä olisi ollut ne palapelit Vol 2, että jos se olisi huvittanut, niin siinä olisi ollut niinku aika moinen putki. Sen lisäksi, että kyseessä oli just tämmöiset pikkujoulusitsit, niin näissä talkoissa nimenomaan palkitaan vuosittain nää litran fuksit ja sitten superfuksit. Erikseen palkittiin toinen perintöprinsessa ja ensimmäinen perintöprinsessa. Ja sen jälkeen meikäläinen kravatin ja ehdan kruunun kanssa. Tämä on niinku aito tavara. Ja siihen päälle tuli vielä tämmönen liina, mistä varmaan vielä jotenkin saa selvää, mitä siinä lukee, kun vähän rypistynyt sieltä sun täältä. Perintöprinsessat ainakin pistetään haalareihin roikkumaan. Niin varmaan minäkin jossain vaiheessa. Ja tähän kaikkeen siis niin tuutoriosastolta niin aika monen homma kyllä. Askartelin nämä tuotteet ja totta kai siihen päälle vielä. Ompeli itse nämä meidän haalarimerkit. Siinä kun muilla se haalarimerkki meinasi niinku 1L fuksi, niinku tyyli maitotölkki, litra maitotölkki. Niin mulla tää oli tupasti isompi,
2 litran superfuksimerkki. Ja totta kai vaikka tää on itse tehty, niin tämmöstä ei ole kyllä kellään muulla. Tai no, riippuen siitä, ketä tänne ensi vuonna tulee ja ketä huvittaa tavoitella tästä 2 litran rajapyykkiä, koska se on semmonen millimäärä, mihin ainakaan edellisten muutaman vuoden superfuksit ei ole yltänyt, koska viime vuonna oli about 1800 ja sitä edeltävänä vuonna 1950. Tässä justiinsa kärkikolmikon kuva. Siinä on Nelli ja sitten Liisa vasemmalta oikealle. Ja siinäpä lopulta sitten se. Tämäpä tässä pähkinänkuoressa tämä mennyt syksy. Eli jos joku on silleen miettinyt, mitä se ihmettä se on oikein hommailla, kun ei videoita ole näkynyt, niin no tässä ne tuli sitten aika tiivistetysti. Ei todellakaan tiivistetysti. Tämä on ihan järkyttävän pitkä video. Mutta tämä oli semmonen projekti, minkä mä halusin tehdä. Koska mä uskon, että tämmöstä vastaavanlaista videota ei vaan yksinkertaisesti tubesta löydy. Eikä tämä nyt todellakaan ollut mulle mikään tämmönen ylivoimainen haaste. Kyllähän katsojat pitkältä ajalta tietää, että mä oon kerta pystynyt vääntämään tunnin Q&A-videoja ja sitten tarinoida lehdistötilaisuuksissa parin tunnin verran. Mut joo, varmaan ihan hyvä, että mä alkaisin lopettelemaan pikkuhiljaa tätä tuotosta. Mä luulen, että tämä kevät on ainakin vähintään yhtä toiminnan täyteinen kuin toi syksy. Vaikka nyt ei olekaan mitään fuksipassia, niitä aktiviteetteja kiteyttämässä. Tästä nämä yliopistohommat ja yliopistovuodet alkaa sitten hiljalleen rullaa eteenpäin. Varmaan ihan omalla painollaan kaikesta tulee enemmän tai vähemmän itsestään selvää pikkuhiljaa. Elikkä näkemiin tältä erää ja mainittakoon tähän loppuun, jotka tänne oikeasti pääsi ehkäpä, niin sanonen myös kanavan nykyisestä tilanteesta ja mun aikomuksista tulevaisuuden osalta. Kiistatta mun aikakausi NRin kanssa näyttää siltä, että se on tulossa vähän niinku päätökseen pikkuhiljaa. Se on oikeasti tehnyt sitä jo sitten siitä keväästä 2017. Aina se kiinnostus on noussut silloin, kun se uusi peli on tullut tietysti. On ollut se lehdistötilaisuus, mihin on ollut onnekkaana, saanut kutsuja ja muuta tämmöistä vastaavaa. Mutta esimerkiksi ratkaisut ihan vaan sen puolesta, että mitä siinä pelissä on tehty, on laskenut mun kiinnostuksen tasoa siihen jatkuvasti. Niin joo, mä luulen, että loppujen lopuksi mun aktiivisuus NRin osalta säilyy about täsmälleen samana, mitä se on ollut nyt tässä viimeisen 1,5 vuoden aikana. Koskaan en näiltä tiimoilta tuu lopettamaan. Niin kuin silleen, että nyt vaan ei tuu enää koskaan mitään videoita tai mitään muuta tämmöstä. Ei, me jätän aina sen mahdollisuuden auki. Mut muuten pääosin, jos te tuutte näkemään mut kontenttia, niin se on about tämmösiä, jotain tämmösiä oikeesti spesiaalivideoita johonkin tiettyyn paikkaan. Tai sitten mä postaan samanlaista materiaalia kuin toi edellinen video, minkä mä just julkaisin. Koska pelaamisen saralla se on se, missä mun mielenkiinto on tällä hetkellä. Speedrunaamisessa. Mulla on toinen kanava, missä on se about 100 tilaajaa tällä hetkellä, mihin mä oon postailu aika paljon näitä juttuja tässä jo lähes vuoden verran tähän mennessä. Muuten mun aika kuluu nykyään opiskelussa ja aikuistumisessa näin ylipäätään, mitä tässä vähän niinku hiljalleen koittaa tehdä niinku juu. Mut se on semmoista, mitä mä uskon, että mitä meille kaikille on vähän niinku tapahtunut tässä, jos tätä videota katsoo niinku semmosia katsoja, jotka oli jo mestolla niin sanotusti monta vuotta sitten. Jotenka tämä oli Superfuksi 2018 video ja hyvää alkanutta vuotta 2019 kaikille.